Moi, mitkäs fiilikset on Maailmankylän festareilla? Joo, täällä on aika paljon ihmisiä, vähän ehkä liikaa ihmisiä, mutta tosi hyvää ruokaa. Et se on niinku se syy, minkä takia tultiin, et tekee ihan sikan mieli silleen noit kaikkia tyyli eri ruokia maistaa. Ootteko maistanut monia erilaisia ruokia? No ei silleen kuitenkaan ehkä jaksanut sit kun yhden annoksen syödä, mutta perustata kiinalaista nuudelijuttua, mutta se oli kyllä tosi hyvää. Ootteko käynyt katsoa mitään bändejä? Ei, et me ollaan tässä lähinnä silleen otettu aurinkoa. Mut et lähinnä silleen niinku täällä on hyvä fiilis ja just ruokaa, et en mä tiedä oikein mitä täällä edes esiintyy. Ei oo hirveesti mitään hajuu. Okei, okay, kiitos. Kiitti. Moikka! No heipä hei. Mikä teidän mielestä on parasta Maailmankylässä festareilla? Porukkaa riittää ja tuo musiikki on tarpeeksi monipuolista, että kaikki voi nauttia. Sitten tietysti noi pienemmät kaverit kanssa nauttii tästä. Pääsee tuohon rytmin makuun niin sanotusti. Mun mielestä se on siistiä. Se on hienointa. Mitä bändejä olette käynyt katsoa? No Jukka-pojan takia, mitä ne tultiin, poika on ihan ehdoton fani. Saatiin kaikki nimmaritkin sille aikaiseksi. Nyt ajattelin vähän aikaa käydä katsoa, että Asa touhuu tuolla ja sitten ehkä tonne noin, niin Risto ja... Niin, Risto ja Risto joo, ja Peitsamo. Joo, Peitsamo. Ja nyt tuohon lasten teltaan. Et, ja kaikkihan täällä kuulee koko ajan. Et. Niin. Mut, niin kuin mä tuossa sanoin äsken, kun me käveltiin, että tää on niin kuin kiva katsoa, kun on vähän niin kuin puvut on vallannut Helsingin keskustan niin kuin nykyaikoina. Et, kivan näköistä väkeä niin kuin ympärillä, jengi hymyilee ja niin kuin, kiva meininki. Oletteko päässyt maistelemaan hyviä ruokia? Eilen mä vedin jotain, olikohan se gambialaista. Joo, se oli erittäin hyvä. Eka kerta, kun mä itse asiassa tykkään pavuista. Et sinänsä ihan positiivinen niin kuin makukokemus myös tälle vuodelle. Saako tuolta vaunusta kysyä? Totta kai. Sanos Venni, moikka. Moi! Oliko Jukka-poika hyvä? Jukka. Niin, Jukka. Mikä sun mielestä on kivointa täällä festareilla? Kyllä taitaa olla kaikki kivaa. Mikrofoni ujostus. Kiitos. Hei, kiitos paljon teille. Kiitos.